Morjesta vaan kaikille, se on Karki täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-uutisvideota, mille tosiaankin on tulossa tämmönen upouusi lumilauta itemitään Fortniteen erittäin pian, mahdollisesti jo huomenna. Tän piti oikeasti alun perin tulla tänään tähän Fortniteen, mutta koska meidän tähän tulevaan 7.1 päivitykseen tuli jotain tämmöisiä viime hetken ongelmia, niin Epic sitten päätti, että ne viivästyttää tätä päivitystä, mutta ne kuitenkin on pistämässä tän tähän peliin niin nopeasti kuin vaan mahdollista. Myöskin tosiaan meille on nyt tullut tänne shoppiin myyntiin jälleen kerran tämmösiä todella harvinaisia skinejä, ainakin niin kuin tähän asti ne totta kai on ollut todella harvinaisia, eli nimenomaan nämä meidän lumilautaskinit, ja me tiedettiin aika lailla, että ne varmaan jossain kohtaa tänne shoppiin uudelleen tulee myyntiin, ja nyt ne sitten tosiaankin myyntiin on tullut. Totta kai, koska näistä skineistä myöskin on ihan sairaan monta tämmöistä eri versiota, niin yhden tämmöisen tietyn version harvinaisuus kanssa oli todella niin kuin korkealla, että nämä oikeasti oli tosi harvinaisia, ja nämä itse asiassa oli edellisen kerran sopissa 250 päivää sitten. Et pistäkää myös näin kommentteja, jos te meinatte jotain noista ostaa. Mä itse ostin näistä miesversioista sen Korea-version, ja sitten noista naisversioista mä ostin sen Kanada-version. Mun mielestä ne on ne kaksi kaikista siisteintä. Myöskin totta kai, jos jotain näitä skinejä tuutte tuolta itemisopista ostamaan, niin pistäkää ihmeessä tää mun koodi KarkeaFPS sinne. Arvostaisin tosi paljon, jos viittisitte sen koodin sinne pistää. Tukee tosiaankin mua, jos sen koodin sinne pistätte, ja muutenkin arvostaisi sitä ihan sairaan paljon. Myöskin mä tosiaankin turrullaamaan ton mun Royal Bomberin giveawayn tuolta Instagramin puolelta nytten tän päivän aikana, eli siihen kanssa löytyy toi osallistumislinkki tosta ekasta linkistä kuvauksesta, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa se. Muutenkin pistäkää ihmeessä näin kommentteihin, jos te haluatte, että mä alan esittelemään vähän nopeasti tai näyttämään tätä meidän itemshoppia näissä aamun aikaisissa videoissa, että mä tiedän tosiaankin montaa teitä itemshoppi saattaa kiinnostaa, niin pistäkää näin kommentti, jos haluaisitte, että mä sitä tälleen näin tuun nopeasti näyttämään, mutta mennään tosiaankin itse tämän lumilauta skinin pariin tästä näin, tämän lumilauta itemin pariin oikeastaan pikemmin sanottuna. Eli meille tosiaankin tuli eilen myöhään tuohon oikein news tabiin kanssa, että meillä on tämmönen lumilauta itemi tähän peliin piakkoin tulossa. Se nytten ollaan siitä sitten poistettu, koska niitten tosiaan piti lisätä tämä 7.1 päivitys tänään tähän peliin. Ne myöskin twiittasi, että tämä päivitys tänään on tulossa, mutta sitten vähän myöhemmin ne pisti tonne uutta infoa vähän sen, että niillä on ollut jotain tämmöisiä viime hetken ongelmia tullut tämän päivityksen suhteen, joten ne sitten päätti viivästyttää tätä päivitystä, kuten myöskin että totta kai luonnollisesti tämä lumilautakin tästä näin viivästyy. Tämä myöskin tosiaan oli jo tässä meidän Season 7 toisessa teaserissa, joka me saatiin tosiaan just sitä ennen kuin tämä Season 7 muutama viikko sitten tuossa noin alkoi, ja tuossa noin näette tuommoisen ukon kanssa, joka selkeästikin menee tämmöisellä lumilaudalla, niin tässä oli pikkusen tämmöistä epikin pientä teaseria trollia kanssa vähän sen, että tosiaankin tämmöinen itemi tähän peliin olisi sitten tuossa. Muutenkin tämä saattaa oikeasti olla tosi hauska itemi. Tämä saattaa myöskin olla, että pelkästään löytyy tämmöisiltä vuorien päältä, koska noilta vuorilta voi olla vähän sen ehkä vaikea päästä alas ainakin välillä, jos ei tämmöistä lentokonetta siellä satu olemaan, tai sitten ei tätä ziplinea pysty tai halua käyttää, niin se saattaa olla, että niitä on pelkästään silloin justiinsa näissä meidän lumisijainneissa, koska se saattaa myöskin näyttää vähän sen ehkä hupsulta, jos jotkut tyypit menee jossain niin kuin Paradise Palmsissa tai jossain retailissa tai jossain Pleasantissa näillä lumilaudoilla, että en tiedä miten ne sitten oikein myöskään siellä oikein toimis, mutta toi on pelkästään tuommoista pikkuista arvailua. Se kuitenkin on täysin varma, että meille nämä lumilaudat tähän peliin on tulossa. Pistäkää myös näin kommentteihin, että mitä mieltä ootte tämmöisestä meidän jälleen kerran uudesta tämmöisestä liike-itemistä, ajoneuvo-itemistä. Tää välttämättä nyt ei ihan ajoneuvo ei oo, mutta tiedätte kuitenkin mitä tosta tarkoitan. Nämä lumilaudat oikeasti saattaa olla ihan mukavia, kunhan Epic ei näistä ihan hirveän semmoisia OP-tä tee, ja näitä ei ole ihan joka paikassa, mutta katsotaan sitten, että miten Epic oikein sen päättää sitten myöskin tähän. Muuten tosiaankin vähän sen lisää tästä meidän lentokoneuudistuksesta, joka kanssa on osa tätä 7.1 päivitystä. Eli tosiaankin sanoin, että nämä lentokoneet tavallaan kun tuhoutuu, niin tulee tekemään niille pelaajille myöskin 50 damagea, kun ne tällä hetkellä tekee 25. Mutta sen lisäksi meille nyt on tullut muutama tämmönen toinenkin uudistus tavallaan julki näihin lentokoneihin liittyen, joka tosiaankin on tulossa voimaan tässä meidän seuraavassa 7.1 päivityksessä. Eli ensinnäkin tosiaan nämä lentokoneet nytten tulee ottamaan 50% enemmän damagea siitä, kun te osutte johonkin tämmöisiin rakennuksiin. Esimerkiksi vaikka, jos te tykkäätte näiden vihollisten baseja päin ajat tällä lentokoneella, niin te, tai jotain puita päin vahingossa ajatte, niin tosiaankin tämä lentokone tulee ottamaan enemmän damagea. Myöskin silloin, kun te ootte boostaamassa, niin tämä lentokone silloin tulee ottamaan jonkin verran myöskin damagea. Tällä hetkellä se ei tule ottamaan ollenkaan. Eli tosiaankin Epic on nytten päättänyt, että nämä lentokoneet on
ehkä vähän sen liian hyviä, ja myöskin sen takia näitä on todellakin paljon helpompi tuhota taita, ja muuten pitää olla vähän sen ehkä varovaisempia niiden kanssa, ja totta kai myöskin, että jos se lentokone sitten tulee tuhoutumaan, niin se itse lentokoneen ohjaaja ja myöskin matkustaja tulee sitten ottamaan 50 damagea, kuten mä tuossa mun eilisessä videossa kanssa sanoin, mutta se oli hei tosiaan aika lailla tää Fortnite-uutisvideo tässä näin, vähän tosiaan nopeampaa uutisvideota, ja pistäkää ihmeessä näin kommentteihin, jos te haluatte, että mä näissä aamun aikaisissa videoissa tuun justiinsa esittelemään tätä päivän itemshoppia, koska niin tosiaan mä tiedän, että aika monia se itemshoppi aina kiinnostaa. Muuten totta kai ihmeessä pistäkää tää koodia Karke FPS tonne Fortnitein Support Creator kohtaan tonne itemshoppiin, arvostaa se tosi paljon, ja käykää myöskin osallistumassa tohon mun Royal Bomber giveaway. Mutta hei, se oli tosiaan aika lailla tää video tässä, kiitos tosi paljon kun katsoitte, ja näkyy ensi kerralla, moikka!